Minun nimeni on Ulpu Elonsalo ja toimin asiantuntijalääkärinä täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa. Ja tulen teille nyt ensimmäiseksi kertomaan vähän näitä tarkennettuja ohjeita henkilöstön suojan tarkistamiseen ja rokotuksiin liittyen ja koskien nimenomaisesti tätä uuden tartuntatautilain pykälää numero 48. Uusi tartuntatautilaki tuli voimaan tänä vuonna ja se eroaa edellisestä aikaisemmasta laista sillä, että sitä on kovasti pidennetty. Poikkeuksena tästä voimaantulosta on juuri tämä pykälä 48, joka tulee voimaan siirtymäajalla ensi vuoden maaliskuussa. Ja tämä pykälähän koskee nimenomaisesti sitten toimipisteiden johdolle ja työnantajille annettua velvoitetta lääketieteellisesti arvioituna tartuntatautien vakaville seuraamuksille alttiiden potilaiden suojaamisesta. Tähän uuteen tartuntatautilakiin liittyy myös muutama asetus, jotka tulivat myös voimaan tänä vuonna maaliskuussa. Tämä edellinen tartuntatautilakihan oli jo vuodelta 1986 ja siihen lakiin oli tehty todella paljon muutoksia ja lisäyksiä ja se alkoi olla lakiteknisesti todella monimutkainen. Tätä uudistusta todella tarvittiin, sillä toimintaympäristö on myös muuttunut. On ilmennyt uusia lain tasolla säätelyä edellyttäviä tartuntatautien torjunnan alueita. Oli myös tietysti tarve selkeyttää ylipäätänsä tartuntatautien torjuntaan liittyviä vastuita ja oikeuksia terveydenhuollon ja sosiaalihuollon kentän eri tasoilla. Ja sitten oli myös tällaisia terveydenhuollon rekistereihin ja tietosuojaan liittyviä asioita, joiden saattaminen ajantasalle alkoi olla jo hyvin tärkeää. Kuitenkin tässä uudistuksen keskiössä on nimenomaan ollut se tartuntatautien torjunta ja hoitoon liittyvien infektioiden torjunta. Ja tämä hoitoon liittyvien infektioiden torjunta, se velvoitehan koskee sekä julkista että yksityistä puolta. Ja se velvoite koskee nyt myös sosiaalihuollon yksiköitä. Ja tämä on semmoinen ihan keskeinen uusi asia täällä tartuntatautilaissa. Eli terveydenhuollon ja sosiaalihuollon toimintayksikön on torjuttava suunnitelmallisesti näitä hoitoon liittyviä infektioita. Ja tähän Diana on laittanut vielä sen määritelmän, että mitä tällä hoitoon liittyvällä infektiolla oikein tarkoitetaan. Ja nämä torjuntatoimet on lisäksi sitten sovitettava yhteen terveydenhuoltolain laissa säädeltyjen potilasturvallisuutta edistävien toimien kanssa. Ja tämä 17. pykälä tässä tartuntatautilaissa määrää, että nimenomaan sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksikön johtajan on seurattava tartuntatautien ja lääkkeelle erittäin vastustuskykyisten mikrobien esiintymistä ja huolehdittava tartuntojen torjunnasta. Ja siellä toimintayksikössä on huolehdittava nimenomaan potilaiden, asiakkaiden ja henkilökunnan tarkoituksenmukaisesta suojauksesta ja sijoittamisesta. Tämä pykälä 17 otin sen esille sen takia tässä, että se nimenomaan taustoittaa tätä pykälää 48. Ja tämä tartuntatautilain pykälä 48 puolestaan sitten parantaa sekä potilasturvallisuutta että työturvallisuutta. Eli tähän isoon kokonaisuuteen kuuluu tietysti kaikenlaiset eristys-, hygieniatoimet, suojavarusteet, rokotukset. Nämä kaikki yhdessä ovat myös osa tällaista laadukasta toimintaa, mutta yksinään mikään niistä ei riitä tässä tartuntatautien torjunnassa ja hoitoon liittyvien infektioiden ehkäisyssä. Sitten mennään tarkemmin läpi tätä pykälää 48. Ja joudun tässä kertaamaan näitä perusasioita tähän alkuun ja sitten pikkasen edempänä tulee vähän niitä tarkennuksia, mitä me on tehty esimerkiksi meidän omille verkkosivuillemme. Pykälässä 48 työnantajan tulee varmistua siitä, että tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita potilaita ja asiakkaita hoitavilla työntekijöille ja työharjoittelussa olevilla opiskelijoilla on sen pykälän 48 mukainen suoja. Ja näitä tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita ovat esimerkiksi kaikki ne potilaat, joiden puolustusjärjestelmä on merkittävästi heikentynyt sairauden tai hoidon takia.
Näitä ovat myös imeväisikäiset, alle 1-vuotiaat, 65 vuotta täyttäneet ja raskaana olevat. Ja pykälä 48 määrittää sitten vielä tarkemmin, että minkälaista suojaa siellä edellytetään. Ja niinpä tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden parissa työskentelevällä tulee olla sairastetun taudin tai rokotuksen antama suoja tuhkarokkoa ja vesirokkoa vastaan, rokotuksen antama suoja influenssaa vastaan ja sen lisäksi edellytetään imeväisikäisiä hoitavilta rokotuksen antamaa suojaa hinkuyskää vastaan. Ja tämä pykälä 48 tulee siis voimaan siirtymäajalla ja tänä siirtymäaikana toimipisteen johdon työnantajan tulee siis määritellä ne sellaiset sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköiden asiakas- ja potilastilat, joissa hoidetaan lääketieteellisesti arvioituna tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita asiakkaita ja potilaita. Ja en voi ehkä liikaa korostaa tässä sitä, että siellä toimintayksiköissä sen toimipisteen johdon pitäisi tässä työssä tietysti ehdottomasti tehdä yhteistyötä nimenomaan tartuntatautien torjunnan ammattilaisten kanssa. Et meillä on nyt paljon erilaisia toimintayksiköitä, mukaan lukien nyt nämä sosiaalihuollon yksiköt, joissa tätä arviointia täytyy nyt tehdä, ja kyllä siinä sitten ehdottomasti kannattaa käyttää apuna ammattilaisia. Ja tätä arviota tehtäessä mietitään muun muassa vaikka sellaisia asioita, että minkälaisia itse niihin toimipisteisiin, niiden toimintoihin ja niiden erilaisiin tilanteisiin ja siellä työskentelevien ihmisten tehtävänkuviin, niin minkälaisia riskejä siellä voisi olla, missä ne riskit olisi suurimmat ja missä tiloissa tai toiminnoissa riskit olisi pienemmät. Ja minkälaista asiakas- tai potilaskuntaa siellä toimintayksikössä on, sekin vaikuttaa paljon näihin arvioihin. Ja minkälaisissa eri tehtävänkuvissa ihmiset työskentelee ja mihin nämä tehtävät siellä itse siellä toimipisteessä sitten tarkemmin ovat sijoittuneet. Ja sitten 1.3.2018 lähtien näissä tiloissa työskentelyyn saa käyttää vain erityisestä syystä henkilöä, jolla on puutteellinen suoja. Ja tässä on luoteltuna muutamia tämmöisiä erityisiä syitä. Jos esimerkiksi käytettävissä ei juuri sillä hetkellä ole mitään muuta ammattitaitoista henkilökuntaa, uusi työntekijä olisi saatava nopeasti töihin. Ja tietysti sellaiset tilanteet, joissa työntekijän oma terveydentila esimerkiksi sitten estäisi vaikka jonkun tarvittavan ja edellytetyn rokotuksen ottamisen. Ja kun joudutaan harkitsemaan tätä työntekijän terveydentilasta johtuvaa poikkeusta, niin tehdään semmoinen huolellinen riskiarvio ja tarvittaessa mietitään, onko henkilö sijoitettavissa muualle. Mutta kannattaa myös muistaa, että koska tämmöiseen 100-prosenttiseen suojaamiseen ei infektiotautien ja tartuntatautien osalta aivan pystytä, niin voidaan ihan yhtä hyvin päätyä myös sellaiseen vaihtoehtoon, että henkilö jatkaa tehtävissään ihan normaalisti, vaikka joku suoja siellä ei olisikaan kunnossa. Ja koska on paljon tämmöistä, nimenomaan tämmöistä terveystietoihin liittyvien asioiden tiedustelemiseen ja niiden ilmoittamiseen liittyvää juridiikkaa, niin maalaisjärkeä saa toki sit käyttää tämmöisissä tilanteissa. Et jos tulee vaikka tämmöinen äkkitilanne, jossa otetaan töihin lyhytaikainen keikkatyöläinen ja mietitään, että miten tämmöisessä tilanteessa suojan voisi tarkistaa. No jos se työntekijä itse vapaaehtoisesti haluaa ilmoittaa terveydentilansa liittyviä asioita, niin ihan ok, mutta missään nimessä tämmöiseen ei voida pakottaa. Ja sitten jos työntekijä ilmoittaa asioita, niin luotetaan siihen työntekijän antamaan tiedon, että mennään sellaisella maalaisjärjellä, jotta sitten toimintoja voidaan ylläpitää. Ja me toivomme tietysti tällä, että edistetään asioita hyvässä hengessä, että tämmöiseen 100-prosenttiseen suojaan tällä tartuntatautilain kokonaisuudistuksella ei päästä, mutta sillä tähdätään kuitenkin mahdollisimman hyvään tartuntatautien ja hoitoon liittyvien infektioiden torjuntaa. Ja kun näitä paikallisia päätöksiä harkitaan huolella, niin vältetään myös sellaisia ylilyöntejä, että kun tehdään vaikka toimipisteiden
kohdalla sitä arviointia, että hoidetaanko niissä nyt näitä tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita henkilöitä ja arvioidaan eri toimipisteiden vaikka erilaisten tilojen suhteen sitä suojan tarvetta, niin joskus vaikka voisi tuntua helpolta ratkaisulta, että edellytetään kaikilta nyt sit aina samaa suojaa, niin se ei todellakaan aina ole se paras ratkaisu. Ja sitten kannattaa muistaa, että se tartuntatautilaki on kokonaisuus ja vain yksi osa siitä on tätä pykälä 48, että totta kai siellä pitää muistaa myös tämän pykälä 48 edellyttämien asioiden lisäksi monet muut asiat, joilla sitten torjutaan tartuntatauteja ja hoitoon liittyviä infektioita. Ja kun niitä edistetään, niitä asioita siellä toivottavasti hyvässä hengessä, niin muistetaan kuitenkin, että rokotukset on Suomessa vapaaehtoisia. Ja tämän tartuntatautilain ei ole tarkoitus aiheuttaa eripuraa työpaikoilla. Etsitään erilaisia toimivia ratkaisuja ja toimintamalleja, käydään tarvittaessa keskusteluja. Tarvittaessa jopa päätöksiä ja ohjeistuksia voi muuttaa, jos huomaa, että nyt joku kohta ei ole ihan oikein, miten sen pitäisi olla, niin kyllä niitä voi muuttaa. Että tämä on tämmöistä pitkää prosessia, lainsäädäntö on vasta tullut voimaan ja tämä siirtymäajan puitteissa tuleva pykälä 48 suhteen, niin haetaan nyt niitä kaikkia toimivia ohjeita ja oikean tyylisiä päätöksiä. Sitten on hyvin tärkeää, että perehdytetään henkilöstöä riittävästi unohtamatta näitä muita tartuntatautien ja hoitoon liittyvien infektioiden torjunnan uusia pelisääntöjä ja ohjeita. Et se laki on aika täynnä kaikenlaisia asioita ja silloin kun perehdytetään henkilöstöä tähän pykälään 48 esimerkiksi, niin samalla on erittäin hyvä myös muistaa, että siellä on paljon muita asioita, jotka on kovin tärkeitä myös kertoa työntekijöille ja käydä heidän kanssaan läpi ja kouluttaa heitä niihin. Ja perehdytyksen ja koulutuksen avulla on ylipäätänsä tietysti mahdollista lisätä sitä ymmärrystä, että miksi jossakin pisteessä edellytetään jotain tiettyä suojaa. Ja tätä tosiaan kannattaa ajatella semmoisena prosessina, joka nyt alkoi tästä tartuntatautilain muutoksesta, menee tämän siirtymäajan kanssa eteenpäin ja sitten etenee vielä tarvittaessa näitä korjausliikkeitä tehden. Sitten mennään käsittelemään sitä soveltuvuuden arviointiasiaa. Ja työterveyshuolto on tässä nyt se kaikkein luonnollisin kumppani. Että siellä, voisi sanoa näin, että siellä osataan nämä hommat. Ja tässä on sellaisia tärkeitä steppejä, että se, kun on tehty huolellinen arvio siitä, mitä suojaa missäkin toimipisteessä ja missäkin tiloissa edellytetään, niin työnantaja tiedottaa siitä työterveyshuoltoon. Ja olisi aika tärkeää, että tämäkin näkyisi työterveyshuollon toimintasuunnitelmassa, että minkälaisia asioita siellä edellytetään siellä työpaikalla, sillä se on semmoinen asiakirja, joka tulee olla kaikkien työntekijöiden nähtävillä ja sitä myös käsitellään YT-menettelyissä, joissa sitten henkilöstön edustajat ovat olleet läsnä. Ja tähän soveltuvuuden arviointiin liittyen on poiminut nyt useimpiin dioihin semmoisia keskeisiä asioita. Tämä tartuntatautilain henki on se, että luotetaan siihen tietoon, mitä työntekijältä saadaan. Ja tietysti täällä työterveyshuollossa ja vastaavasti myös opiskeluterveydenhuollossa, jolla on myös roolia sitten työharjoittelun tulevien opiskelijoiden osalta näissä asioissa, niin siellä noudatetaan ihan normaaleja, esimerkiksi potilasasiakirjojen tietojen käsittelyyn liittyviä lakeja ja säädöksiä. On aivan ilmiselvää ja ilmeistä, että kuka vaan ei voi niin kuin miten vaan mennä katsomaan tietoja, esimerkiksi vaikka kannasta tai jostain potilastiedoista tai näin poispäin. Siellä on ihan normaalit pelisäännöt, jotka pätee tässä ja pitää paikkansa. Ja on aina hyvä muistaa, että jos ylipäätänsä mitään terveyteen liittyviä tietoja tarkistetaan tai tilataan jostain muualta, niin tähän pitää olla se työntekijän lupa. Jos tätä tehdään ihan paperilla, niin kirjallinen lupa ja kanta-arkiston puolella on tietysti semmoiset omat säädöksensä, että miten jotain asioita voidaan tarkistaa siellä. Ja sitten kun tehdään tätä soveltuvuuden arviointia, niin
on hyvä muistaa se, että vesirokon ja tuhkarokon osalta todellakin riittää se, että tautihistoria selvitetään haastattelemalla. Soveltuvuuden arviointiin tarvitaan aina tämä työntekijän suostumus. Ja tässä on oikeastaan taustalla se, että tässä tilanteessahan ei ole kyse esimerkiksi sellaisesta terveystarkastuksesta, joka tehtäisiin työntekijän oman terveydentilan selvittämiseksi tämmöisessä erityistä sairastumisen vaaraa aiheuttavassa työssä tai työympäristössä. Että tässä on taustalla ja perusteena tälle soveltuvuuden arvioinnille on siis, että tehdä se nimenomaan potilasturvallisuuden näkökulmasta arvioitaessa sitä, että voisiko joku tartuntariski liittyä sitten siihen sen työntekijän työn tekemiseen. Myös on hyvä muistaa, että vasta-ainetutkimusta ei voi tehdä ilman työntekijän suostumusta, mutta toisaalta tämä on nyt semmoinen minority thing niin sanotusti, eli pieni asia täällä, sillä meidän ohje, THL:llä ohje on muutenkin, että ei tarvitse tutkia suojaa vasta-ainemittauksilla. Että esimerkiksi vesirokko ja MPR-rokotukset, joita tietysti tämä kohta oikeastaan enimmillään koskisi, niin ne voi antaa, vaikka olisi epäselvää, että onko aiemmin sairastanut taudin vai ei. Että siitä rokotteesta ei ole haittaa, että jos ihminen on sairastanut vesirokon, niin se elimistö kyllä tunnistaa tavallaan sen elävän heikennetyn vesirokkoviruksen, joka on siinä rokotteessa, ja se elimistö osaa sitten tiltata sen sieltä pois. Samoin käy tämän MPR-rokotuksen elävien heikennettyjen virusten kanssa. Soveltuvuuden arviointia ajatellen, niin meillä on siis todella paljon tätä lainsäädäntöä määrittämässä eri asioita, ja henkilötietolaki on yksi näistä nyt ihan keskeisistä. Ja ihan niiden henkilöiden, jotka nyt paljon näitä asioita joutuu miettimään ja pohtimaan siellä työpisteissä ja työterveyshuollossa ja näin poispäin, niin kyllä tietysti kannattaa tämä henkilötietolakikin katsoa. Ja varmaan on myös katsottukin. Tämä henkilötietolaki määrittää niitä asioita, että mitkä asiat on henkilötietoja. Ja se luokittelee myös, mitkä niistä on mitkä on tämmöisiä arkaluontoisia tietoja. Ja näissähän on siis mukana ne tiedot, jotka kuvaa henkilön terveydentilaa, sairautta tai vaikka hänen kohdistettuja toimenpiteitä ja niihin verrattavia toimia. Ja tämä laki määrittelee myös poikkeukset arkaluontoisten tietojen käsittelykieltoon koskien. Ja siellä nimenomaisesti sitten määrittää sen, että arkaluontoisen tietojen osalta niin tietynlainen tietojen käsittely on sallittua, johon rekisteröity on antanut nimenomaisen suostumuksensa. Huolellisuus- ja tarpeellisuusvelvoite sekä virheettömyysvaatimus kuuluu myös tähän henkilötietolakiin. Ja tämä tarpeellisuusvelvoite määrittää omalta osaltaan rekisteriasioita, että esimerkiksi vain sellaisia tietoja saa kerätä, mitkä on tarpeellisia, ja tietoja saa käyttää vain siihen tarkoitukseen, mihin ne on alun perin kerätty. Ja nämä henkilörekisteriin liittyvät asiat määritellään myös hyvin tarkkaan tässä laissa ja lainsäädännössä. Ja myös se, mitä tietoja työnantaja sitten saa käsitellä, on tarkkaan lainsäädännöllä säädeltyä. Ja jos kerätään jonkunlaista terveydentilaan liittyvää tietoa ylipäätään missään, niin se tulee aina kerätä siltä työntekijältä itseltään. Jos tietoja kerättäisiin kolmannelta osapuolelta, niin työntekijän suostumus täytyy aina olla tällaisiin asioihin. Ja terveydentilatieto on aina salassa pidettävää tietoa. Ja terveydentilaan liittyvät tiedot ovat aina itse tämmöisiä eteenpäin kerrottavia tai annettavia tietoja. Että tällä varmistetaan parhaiten se, että tietojen antamiseen on juuri sen henkilön oma lupa. Jos siinä soveltuvuuden arviointitilanteessa, niin jos henkilö haluaa ihan itse terveystietoja ilmoittaa tai näyttää vaikka jotain terveyskorttia tai jotain muuta dokumentteja, johon rokotuksia on merkitty, niin se on toki siis mahdollista, mutta tämän on oltava ihan täysin vapaaehtoista.
Et nimenomaan kun näitä terveystietoja sisältäviä tietoja sitten se työnantaja ei voi kuitenkaan keräillä muutenkaan, miten sattuu millekään epämääräisille listoille tai paperilomakkeille säilytelläkseen niitä jossakin. Et näissä asioissa täytyy nyt olla tosi tarkka siellä, kun mietitään niitä käytännön toimintoja, millä tavalla koitetaan arvioida siellä sitten ihan siellä työpaikalla näitä asioita ja henkilökunnan käyttämistä ja sijoittumista ja kaikkea muuta. Et on hyvin tärkeää, että huolellisesti perehdytte niihin, että mitkä pelisäännöt tässä pitää, mitä pelisääntöjä tässä pitää noudattaa. No, monien näiden syiden takia, mitä nyt tässä äsken sivuttiin, niin soveltuvuuden arvioinnissa siis mieluummin toimittaisiin aina työterveyshuollon kautta. Ja se on aika selkeä, että silloin tulee vähemmän mahdollisia ongelmatilanteita. Sitten meiltä on kysytty sitä, että kun kerran on tarkistettu jo se suoja ja määritetty sitä soveltuvuutta, niin sitten näiden toistuvasti annettavien rokotusten, kuten vaikkapa influenssarokotusten osalta tai sitten viiden välein annettavan DTaP-rokotteen, jolla suojataan hinkuyskältä, niin miten näiden kanssa sitten tehdään? Niin siinä on paras ohje ehkä se, että toimitaan kuten on sitten jo siellä paikallisesti sitten sovittu. Et kun kaikki tällaiset asiat pitää nyt suunnitella ja miettiä ja sopia siellä paikallisesti, niin tässä voi käyttää sitten sitä, että miten on sovittukin, niin työntekijä voi halutessaan näyttää tiedon saamastaan vaikka influenssa- tai DTaP-rokotuksesta, tai sitten toimitaan samantapaisesti, kuten koko tuossa edellisessä rulianssissa selitettiin. Ja sitten kun on soveltuvuusarviointi tehty, niin tämä työntekijän lupa tarvitaan siis todellakin myös tämän soveltuvuustiedon kertomiseen. Että jos me ajatellaan tilannetta, että henkilö on käynyt siellä työterveyshuollossa, niin se työntekijän suostumus tarvitaan aina sen soveltuvuuden arvioinnista annetun tiedon toimittamiseen työterveyshuollosta työnantajalle. Niinpä käytännössä oikeastaan se menee aina näin, että kun työterveyshuollossa on tehty arviointi ja siellä on kirjoitettu mahdollinen todistus, jossa mainitaan sitten, että onko henkilö sopiva, onko hän rajoituksin sopiva vai onko hän sopimaton kyseiseen työtehtävään, niin se suostumus taataan sillä, että työntekijä itse toimittaa tämän todistuksen työnantajalle. Ja jonkun verran on ihmitelty sitä, että miksi tässä sopimuksessa sitten on just tällaiset nämä sanamuodot, niin tämä on oikeasti tulee ihan siitä, että tähän todistukseen ei saa kirjoittaa mitään muuta tietoa. Et siinä saa vain olla tällaiset vaihtoehdot, että sopiva, rajoituksin sopiva tai sopimaton. No sitten on kysytty vähän tällaisia asioita, että entä jos toimipisteessä käytetään paljon keikkalaisia tai toimipisteessä itsenäisiä ammattiharjoittajia. Ja näissä tilanteissa tietysti toimipisteen johto voi huomioida asian keikkalaisia välittävän tahon kanssa sopimusta tehdessään. Ja välittäjänä toimiva firma tai taho sitten huolehtii työnantajan ominaisuudessa näistä asioista. Ja sitten jos meillä on oikeastaan jo verkkosivuille usein kysyttyihin kysymyksiin tämän pykälän 48 osalta niin kerätty tällaisia erilaisia asioita, niin tämä jälkimmäinen kyllä löytyy jo meidän verkkosivuilta. Eli jos toimipisteessä käytetään tämmöistä vuokratyövoimaa, niin tosiaan voi vaatia siinä tilanteessa sitä, että tarjotaan töihin vain tämmöistä riittävän suojaa omaavia henkilöitä ja vastaavasti sitten myös näin, että omalla toiminimellä työtä tekevältä, niin voidaan myös vaatia sama suoja kuin muulta henkilökunnalta. Sitten on kysytty vähän sitä, että mikä on sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksikkö ja linjaushan totta kai on näin, että koti ei ole sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksikkö. Ja jonkun verran on tullut kysymyksiä siitä kotihoidossa työskentelevistä, että kuuluvatko he pykälän 48 piiriin. No jos henkilön koko toimenkuva on sellaista, että hän käy vain siellä asiakkaan tai potilaan, no asiakkaan kotona antamassa niitä palveluja, niin silloin kun se kotikerran ei ole sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksikkö, niin silloin eivät kuulu tämän pykälän 48 piiriin, mutta sitten käytännössä voi olla myös sellaisia tilanteita, että ihmiset työskentelee kotihoidossa, mutta käy vaikkapa siellä terveyskeskuksessa, on niissä tiloissa, niin työnantajalla on silloin mahdollisuus, että jos siellä on määritetty suojan tarvetta tietyllä tavalla, niin silloin sitten
saattavat kuuluakin pykälän 48 piiriin. Tässä asiassa on kuitenkin ihan hyvin tärkeää muistaa, että ihan kuten ennenkin, esimerkiksi influenssarokotusta suositellaan kotihoidon työntekijöille ja he saavat tämän rokotuksen maksutta kyllä osana kansallista rokotusohjelmaa, aivan kuten ennenkin. No sitten vähän tämän jatkumona on kysytty, että kuuluvatko ikäihmisten tai vammaisten asumispalvelut lain soveltamisalaan. Ja nyt näitä hyvin moni eri tavoin tuotettuja erilaisia asumispalveluita, niin niiden kirjo on tosi iso, että ne voi olla kaikenlaista erilaista kevyemmin tuettua eriasteisiin palveluihin ryyditettyä toimintaa aina sitten tänne tehostettuun palveluasumiseen asti, jolloin sitten se hoidon ja huolenpidon tarve on jo ympärivuorokautista. Ja kun katsotaan sitä, jos tätä asiaa katsotaan sen pykälän 48 soveltamisen suunnasta, niin tätä pitää nimittää, pitäisi silloin juridisesti miettiä sen toimintayksikön määritelmän kautta. Ja jos nyt jostain syystä on epäselvää, että onko sit kyseessä tämmöinen sosiaalihuollon toimintayksiköstä, niin silloin kyllä viime kädessä aluehallintoviranomainen tämän varmaan sitten kertoo, jos tilanne on epäselvä. Ja taas sitten se muistutus, että huomioon tietysti, että esimerkiksi influenssarokotusta suositellaan työntekijöille, jotka hoitavat tai hoivaavat ikäihmistä, joka usein saattaa olla myös heikkokuntoinen. Vammaispalvelussa voi olla erittäin tärkeää, että sen lisäksi myös MPR-suoja olisi kunnossa. Ja nämä rokotteet työntekijähän saa osana maksutta rokotusohjelmaa tällaisessa tilanteessa. No mikä sitten ei ole sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksikkö, niin päiväkodit kuuluvat sivistystoimen alle ja ne eivät ole sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköitä. Mutta sitten taas tässäkin tämä toinen puoli, mutta kuten ennenkin, niin esimerkiksi influenssarokotusta suositellaan pienten lasten parissa työskenteleville ihan heidän omankin suojansa takia. Ja myös suoja tuhkarokkoa, sikotautia, vihrurokkoa vastaan on tärkeä, samoin kuin suoja vesirokkoa vastaan. Ja influenssarokotuksen kustantaa työnantaja, samoin kuin se vesirokkoa sairastamattoman vesirokkorokotuksenkin tällaiselle työntekijälle, joka työskentelee päiväkodissa. Ja mikäli työntekijä ei ole sairastanut MPR-tautia tai saanut kahta annosta MPR-rokotusta, niin suojan voi täydentää maksutta joko omalla terveysasemalla tai sitten työnantaja huolehtii myös tästäkin, jolloin sen rokotuksen saa omassa työterveyshuollossa. Tämän asian suhteen on vain yksi väliinputoajaryhmä ja se on työharjoitteluun menevät opiskelijat, mutta meillä tuli ihan erillinen esitys muutenkin siitä aiheesta, niin en mene sen tarkemmin tähän. Hinkuyskäsuojasta meiltä on kysytty, että annetaanko hinkuyskäsuoja vai DTAP-rokotte niin kaikille sairaanhoitajia, terveydenhoitajia, lääkäri- ja lähihoitaja-opiskelijoille jossain vaiheessa opiskeluaikaa sillä perusteella, että koska he todennäköisesti kaikki voisivat tulla olemaan harjoittelussa alle 12 kuukauden ikäisten lasten parissa. No ei anneta. Että kyllä ne rokotukset tulee kohdentaa sellaisiin tilanteisiin ja niille opiskelijoille, jotka todella on sit menossa harjoitteluun toimipisteisiin, joissa edellytetään hinkuyskäsuojaa alle 1-vuotiaita hoitavia tahoja, eli keskoloita, pikkulasten osastoja, neuvoloita, tällaisia paikkoja. Ja tässä on hyvä muistaa, että rokotteen suoja, hinkuyskäsuoja hiipuu 3-4 vuodessa, joten ei niin kuin muutonkaan kannata antaa liian aikaiseen sitä rokotetta, esimerkiksi vaikka lääkärille opiskeleville jo opintojen alkuvaiheessa, koska sitten se suoja on jo hiipunut siihen mennessä, kun sinne harjoitteluun mennään. Ja DTAP-rokotehan on suositeltu uusittavaksi 5 vuoden välein juuri tämän suojan hiipumisen takia. Ja vastaavasti sitä koko henkilökuntaa ei tule niin kuin rutiinisti rokottaa vai varmuuden vuoksi esimerkiksi ajatuksella, että saattaahan ne työntekijät vaikkapa jossain kohtaa sairaalaan joskus kohdata alle 1-vuotiaan. Semmoinen pitää olla semmoinen määläisjärki tässä, eikä nyt tehdä niinku tämmöisiä ylimitoitettuja ohjeistuksia. Ja samalla perusteella, että kun se rokotuksen aikaan saatu hinkuyskäsuoja heikkenee, niin henkilökuntaa ei tule myöskään rokottaa mitenkään tällä etukäteen varmuuden vuoksi, vaan nimenomaan silloin, jos esimerkiksi vaikka työntekijä sit siirtyy työskentelemään toimipisteeseen, jossa hoidetaan imeväisikäisiä.
Eli jos siellä kentällä on tehty, ja niin kuin varmaan onkin tehty esimerkiksi tähän asiaan liittyvää ohjeistusta, niin tähän kohtaan kannattaa nyt kiinnittää sitten huomioita ja tarvittaessa vaikka korjata sitten niitä omia ohjeistuksia. Ja sitten vielä hinkuiskasuojasta on kysytty. Miten tulisi toimia tilanteessa, että jos työntekijä ei voi ottaa tuota DTAP-rokotusta kuin vasta 2 vuotta edellisen tehosterokotteen jälkeen, tämä on ihan suora kysymysmuoto nyt tässä diassa, niin voidaanko tällaista työntekijää pitää töissä erityisin perustein silloin, kun tämä pykälä 48 tulee voimaan, kunnes se 2 vuoden väli tulee täyteen. Mehän ollaan siis suositeltu, että jos on just annettu DT-rokote, niin pidettäisiin mielellään 2 vuoden väli ennen kuin annetaan se DTAP-rokote. No, tässä tietysti mietitään paikka- ja työtehtäväkohtaisesti olosuhteita ja kaikki ne tilanteet siellä huomioiden ja ratkaistaan sitten sillä riskin arviointiperusteella. Ja tässä jälleen kerran kannattaa muistaa, että semmoisen 100-prosenttiseen suojaan ei päästä kuitenkaan, että on siis ihan mahdollista tehdä tällainen päätös. Että tässä tietysti nyt vaikuttaa se, että minkälaisiin työtehtäviin ja kuinka suuren riskin hinkuiskan kantilta suuren riskin potilaiden tai asiakkaiden parissa työskentelee. Ja vesirokkorokotusten suhteen vielä haluaisin muistuttaa tässä, että vain 1% aikuisista ei ole sairastanut vesirokkoa ja rokotustarve tulee olemaan todella vähäistä. Mutta kannattaa muistaa, että siellä maahanmuuttajataustaisissa nuorissa aikuisissa voi olla vesirokkoa sairastamattomia hivenen enemmän kuin muissa nuorissa aikuisissa. Vesirokkorokotteiden suhteen ei missään nimessä saa tehdä semmoista turhaa varastointia esimerkiksi opiskelijaterveydenhuollon toimipisteisiin tai näin. Siinä on vähän lyhkäisempi voimassaoloaika niin sanotusti, eli käytettävyysaika kuin toisissa rokotteissa. Ja ei ole mitään järkeä siinä, että nämä rokotteet sitten lojuisivat jossakin jääkaapissa asianmukaisesti sinällänsä säilytettynä, mutta tilanteessa, jossa niitä ei esimerkiksi koskaan sitten tarvittaisi käyttää. Ja sitten vesirokkorokotteen suhteen on vielä tärkeämpi oikeastaan muistaa tämä, että ennen kuin ottaa sen rokotteen jääkaapista, niin pitää tarkistaa, ettei ole vasta-aihetta antaa sitä rokotetta. Ja että se rokotekin sekoitetaan valmiiksi vasta, kun on todella varmistunut, että sen voi antaa. Sillä tämä valmiiksi sekoitettu rokote säilyy huoneenlämmössä korkeintaan sen 30 minuuttia ja tämän jälkeen se käyttämättä jäänyt rokote on hävitettävä. Et rokotteita kyllä on, mutta tulee sitten turhia kuluja, jos ei toimita asianmukaisesti vesirokkorokotteen kanssa. Sitten ihan lopuksi tänne esitykseen olen koonnut tämmöisen linkkilistan THL:n ohjesivuille. Meillä on siis tästä aiheesta monta sivua ja alisivua, ja kannattaa tarkistaa sieltä asioita, ja mä näytän nyt tästä jo sen seuraavan linkkilistan dian, ja kannattaa muistaa myös se, että me koko ajan tässä katsotaan sivuja läpi, tarkennetaan, eli esimerkiksi tämänkin esityksen jälkeen, niin tiedän, että seuraavan viikon aikana niin tulemme tekemään sinne muutoksia. Että mä näistäkin esityksistä tiettyjä tärkeitä osioita nostetaan sinne sivustolle. Laitan vielä yhden linkkilistan näkyi. Ja sitten tehdään tarvittavia tarkennuksia aina sitä matkaa. Meille myös koko ajan kertyy tämmöisiä usein kysyttyjä kysymyksiä. Ja mahdollisuuksien mukaan niin me pyritään laittamaan tietysti sitten sellaisia asioita verkkosivuille, jotka hyödyttää mahdollisimman monia ihmisiä siellä kentällä, jotka näiden asioiden kanssa nyt painiskelevat ja työskentelevät. Ja sitten mä muistutan ihan viimeiseksi, että meillä rokottaminen sivustosta on olemassa suomenkielinen ja ruotsinkielinen versio. Ruotsinkielisen version käännöstyö menee aina hivenen perässä, että aivan ajantasaisempi sitä matkaa, kun päivitetään asioita, niin on se suomenkielinen ja sitten tosiaan vähän viiveellä se ruotsinkielinen. Ja kehotan tosiaan seuraamaan näitä mahdollisia lisäyksiä ja tarkennuksia ja muutenkin tietysti hyödyntämään meidän verkkosivua sitten kaikessa toiminnassansa, missä sitä vaan tarvitsee.
Näin. Siinä oli ensimmäisen esityksen.